Tässä oli mun taidon näytteet. Tari Valli, mikä on sun näytte? Se mikä painajainen. Oh. Arska, kuuliks sä? Pulju haastaa sut kikkahaasteeseen. Ei se ollut kaunista. Ei auta. On mulla kikkoja. Jaha, kikkavideo. Laitetaan pennuille. Jauhot suuhun. Ei hemmetti. Ei tästä tuu mitään. Tää on sitä lämmittelyä. Nyt se pysyy. Nyt se on liimalla. Se on liimalla lavassa nyt. Ei se vaan. Eikö me siirretä pakkien hommia? Onne uuden yrityksen. Toi on mun homma. Tääkin on taito. Tää on sitä mun hommaa. Hyvä yritys. Pakilla erittäin tärkeä. Nälkäinen mailla. Nälkäinen mailla. Se pysähtyy siihen. Siellä sinne makaa. Tää mies kummo. Siihen se. Tää isosta ovesta. Ja nyt tehdään sitä pakin oikeeta duunia. Se mitä se on päivästä toiseen. Millä kivitalot ja mökit rakennetaan. Kiekko tulee päätyy. Sit mennään. Tosta noin. Ja se on Flexistä pihalla. Tästä meille maksetaan. Se on tosta noin. Ja se on pihalla. Noin. Pakin paras kaveri, niin se on nää kourut mitkä täällä on. Se on se puolet palkkaraha on se. Kiekko päätyy. Feikki. Ja siinä lähtee. Ja se hyökkää hoidasta pihalle. Se on hyökkää vika. Mä oon tehnyt työn. Voi isommankin feikin vähän siihen ottaa. Kiekko päätyy muka rystylle. Ei. Ja kämmen. Ja se on pihalla. Ja vaihto. Hommat on tehty sillä. Tää ihan pelkästään puruksi ränniksi, niin kyllä se jotain kikkoa itselläkin on. Vahvasti vuodesta 96 lätty, joka yleensä käy katossa ja tippuu jäähän suoraan lapaan. Pysty ottaa tuulen huomioon paremmin nyt, niin onnistuu heti. Ota vielä yksi ja se tulee kuin tarjottimelle. Taitaa nuorten muotia, tanssia viivassa. Ei näin, hidastaa peliä, ei näin. Kevät 2004, 9.4. hyökkäyspalautus. Täys Raksila, Tepsiä vasta 4. finaali. Tää on taiturinta paineen alla. Se viivaa Valliinille, Valli katselee, ottaa tyhjät pois ja nousee Kaarelle. Kusare vasta. Ja se on siellä, se on maali. No niin. Tässä oli mun vastaus Pulju haasteeseen. Ja nyt haluaisin... Tuo harjalla on vähän ongelma, ota hetki. No niin, äsken jäi vähän kesken, mutta halutaan haastaa mies, joka oli pitkään loukkaantuneena ja on todellinen taistelija sielu ja varmasti myös kikkoa löytyy, niin halutaan ne nähdä. Eli Erik Perrin, I'm challenging you. Mennään kattoo vielä mihin osuuteen mun kiekko. Mä veikkaan, se on varmaan tää kiekko. Loppuu ne surinat siihen. Pääkärpänen ja häiritteen enää ketään.